Terppa, me tuossa taannoin silloin Tuumma, eli että minun havaintojen perusteella 9.4. on täällä keskimääräinen karhujen liikkeelle lähtö ajankohta. Minun olisi pitänyt ehkä täsmentää sitä sillä tavalla, että se on ehkä keskimääräinen ajankohta, kun minä itse satun sellaiset jäljet löytämään. Että monestihan ne oli jo siihen aikaan, vähän aikaa liikkeelle siihen mennessä. Tänään 9.4. ja tänään löysin tuas karhujenet. Tästä on tulossa vielä pitempi video, jossa tämä koko retki on tallennettuna. Ja sen minä julkaisen lähipäivinä tässä kanavalla. Joten, että pysyt mukana tässä käsittämättömässä karhuspektaakkelissa, niin muista tilata tämä kanava. Ja lähipäivinä etin myös tuosta karhun pesseä vähän tarkemmin. Mutta lähettäväs karhun jäljille. Lähtisin. Tuosta lähti kuusealta mehto. Voisin sanoa, että ei semmoista uamua ole, kun me tässä on keväisen hiihtänyt, että tästä jostain ei lähde. Tätä me on monesti tuumannut, että tässä on tää pikkuinen taimikko. Niin tää on sen näköinen, että tässä voisi olla karhunpesä jossa. En oo ikinä tavannut lumella tästä karhun jälkeen. No nytpä oon. Voi jumalauta, katsokaa. Mikä tämä olla edes mahdollista? Minun motin sisältä tullaan karhun jälki. Ei voi olla totta! Justiinsa kun sanoi, että ei ole ikinä ollut karhun jälki, niin 5 metriä hiihin. Tämä maailma on niin täynnä niin kummallisia sattumuksia, ja me on hiihtänyt tuosta eestä 1,5 kilometrin päästä mumpentä. Tää on ihan aikainen karhu. Tuolta tulloo jälki. Noin. Männöö tuosta. Paloo vaan takaisin. Tuonne korpeen. Ei hyvä ihme. Nyt on mahtava. Mie en aio seurata tätä karhua vielä tuonne lähtöpaikkaan, ellei se tuu tämän motin ulkopuolelle. Mutta tässä on karhun sulanut jälki, joka tulloo tuolta päin. Elikkä se on ollut jo tässä varmaan toisessa päivänä liikkeelle. Ja se männöö tuonne. Ja sitten sieltä tulloo taas. Sieltä tulloo karhun jälki tänne. Tuosta kuusturasta tulloo karhun jälki, joka on sitten aivan uunituore. Ja tämä käy tuossa tiellä. Tämä jälki käy tuossa tiellä. Ja sitten se lähtee tuonne. Noin. Niin nyt miemään tuohon seuraavalle aukolle lennän dronella siitä tähän. Katsotaan miltä täällä näyttää.
Tuostahan niitä äsken lähti variksia kaksi kappaletta lentoon tuosta tienreunasta. Ja sittenhän sitä lenti silloin aamulla ne kaksi korppia tuli myös täältä päin. Niin täpitte tuo... Pitäpitte kamerapeli, jos tuossa sattuisi olla vaikka hirvi tapettuna. Nyt on mitään hirvelle ihan surkea keli ja karhulle ihan erittäin hyvä hirvetappokeli. Tästä se on lähtenyt tuo karhu. Nää ei ole niin tuoreita jälkiä, mitä linnun edelliset. Mut hirven karvo on tuossa. Sitä voi olla kyllä muuten niin. Olisiko tämä männy? Ei nää ole niin tuoreita kuin äskeistä. Ei. Mutta tuossa on kaiken vanhan jälki. Tuossa. Se tulloo tuolta. Eli se voipi nyt olla tuossa taimikossa, mitä minä luulin. Minä ensin lennän droneella. On tuossa jotakin, tuohon tappanut tuota hirveä. On tähän tappanut hirveä ihan justiinsa. Nyt on parempi tästä vähän väistyä minun. Otetta ilmakuvia. Tuo on tappana. Tai tuolta on jostain raahannut se. Jep, hyvin mielenkiintoista. No niin, eli tosiaan siinähän on tapettu hirvi.
Karhu on, se on kuulo etäisyydellä tuossa, Midronella lensin sitä tuossa vielä. Ristirasti, no 6000, joten pielystyttä sen nähnyssä, mutta se on niin taitava lymmymmän kyllä tuolla kuusen alla varjossa, että ei sitä voi löytää. Tuohon minulla ei ole nyt mitään asiaa männä kahdesta syystä. Ensimmäinen syy on se, että sitä karhua ei sovi sitä häiritä. Sitä ei yksinkertaisesti sua tehdä, eikä se ole oikein. Koska se on talven nukkuna ja se on nyt sunut suolista ja siitä se kevät lähtee käänti. Ja toinen syy on se, että niin se on vähän, en koe sitä hyvin turvalliseksi, tai työturvallisuus tässä hommassa, niin se on nyt otettava huomioon, koska tuo hirvi on hänen. Ja se on ihan lähellä siinä, se suottelo. Minä uskon, että se sitä sylliin tullaa. Mutta epämiellyttävän tilanteen voi aiheuttaa meille molemmille se, jos minä siihen menen liikkaa tervehtimään. Koska se on lähellä, se vahtii varmasti sitä. Eikä se piästä muita elokuita nyt tuohon. Se on todennäköisesti, minä veikkaan, että se on alatuulen puolella. Niin silloinhan se tietää, että se on herra siinä koko ajan tilanteessa. Eli se on varmaan miu ja sen hirven välissä nyt. Kerta se on ollut noin aktiivinen, että se on tappana tuohon hirven. Niin sehän tarkoittaa suomen kyllä sitä, että se on ollut liikkeelle jo pitkä aikaa. Sieltä pohjoisesta päin tullut nyt yksi semmoinen vanhemman näköinen jälki. Mietin jo huomissa aamulla lähteä seuraamaan sitä. Ja minä voisin nyt periaatteessa hiihteä isomman motiin tähän, kun minä tiedän nyt, että tässä on karhu. Niin kuin voisin kaikki epäilyttävät jäljet merkata ainakin kepsiin ja vähän yrittää lueskella niitä. Pesähän voi olla hyvin niin kaukana. Tai sitten se voi olla ihan tässä äärellä. Mie käyn pikkusen hiihen tässä ympäristössä vähän isomman alueen. No niin, nyt mie palasin autolle. Mie olin suksella. Reilun 6 tuntia olin liikenteessä. Ja suksen vielä oli 14 kilometriä. Kulutin tällä retkellä 2783 kilokaloria. Ihan hyvää. Aika hiasta junnumistahan se oli, mutta hyvä retki. Joo, karhu jäi mottiin. Hyvin hissuksen varomatta. Varoin, että en sitä häirihe ja en sitä hätistele liikkeelle, niin kiersin sen aika pienen mottiin. Siihen se jäi sen hirvensä kanssa mököttämään. Ja sitten sen pohjoispuolen kiersi ympäri. Sieltä en nähnyt mistään tulevaa jälkeen, että pesä on ilmeisesti siinä. Jos ajatellut, että se karhu verryttelee siinä pesäympäristössä useamman päivän, niin eikä se nyt varmaan ihan ensi töyksessä rupea hirveä tappamaan, niin se on varmaan ollut kyllä viikon jalakkeella siinä jo. Enkä tiedä, mikä yö nyt on. No, kohan pääsen kotiin ja saan purettunut drone-videot, niin että miltä se näyttää se hirvi, niin että en tiedä mikä yö se on tappanut sitä ja miten paljon se oli kerinyt sitä syyvä. Ja niin kuin me totesin tuossa, niin karhut on minun elämään tuottanut paljon illoa ja tänäkin päivänä taas sain lisseen kokkea sitä riemastumisen tunnetta, mikä minulla on aina tullut noista kevään ensimmäistä karhun jäljistä. Ne on kyllä jotain elämää suurempaa kuin niitä aina löytää. Onhan siinä ihan mitättömän pieni mahdollisuus myös siihen, että ne sudet, minusta niitä saattoi olla jopa 2. Ne on liikkunut viimeinen susi tuossa alueella, sekin on seurannut hirveä. Että siellä on muitakin ottajia hirville. Niin on ihan mahdollista periaatteessa, että se susi olisi tappanut sen hirveä ja karhu on sitten tullut siihen ryöstänyt sen, mutta pian sitä tähtiteettelisen pienenä sitä mahdollisuutta, koska se vaatisi niin monta sattumaa. Ensinnäkin täällä on niin vähän susia. Ja sitten se, että se just silloin ajallisesti tappasi sen hirven tuohon, kun se karhu on sinne lähtenyt pesästä just liikkeelle. Jotta kyllä se karhun tappama hirvi mahtaa olla tuo. Ja karhua on ihan tehokas. Se on armoton kyllä, että se kyllä tappaa noissa olosuhteissa isonkin hirve ihan varmasti. Tuossa hirvitarhassa, kun se on niin tuossa alueella noin paljon hirviä, niin
kyllä se siitä onnistuu. Nyt kantaa karhu hyvästi ja hirvi uppoaa tuolla aukkeella niin tosi pahasti. Niin, ja karhu pääsi hiljaa liikkumaan ja yllättämään hirveä, niin kyllä niin selveä jälkeen tulee. Se olisi mukava olla yönseutuna kuulemassa, minkälainen meteli siitä lähtee, kun se murjoo sen hirven hengiltä. Nimittäin siinä voima puhuu sillä. Sitä mietiskeli äsken tuossa hiihteessä, että miten se pystykkäs sattumaan noin, että minä just siihen törmäsin sen jälkeen. Mietin siinä vielä siinä noin kilometriä aikaisemmin, että minä lähden kiertämään eri tavalla sitä reittiä. Mutta sitten minä totesin, että tuo minun vanha reitti on helppo, että minä menen siihen. Ja jos minä olisin poikennut sitä reitiltä, niin minä olisin hiihtänyt tuosta karhusta ohi ja olisin ollut aatuvan tietämätön, kun elukan liikkeelle lähdöstä ja tästä armollisesta hirventappotapahtumasta. Niin se on kyllä jännä, että siinä kun tarpeeksi paljon liikkuu tuolla ja sitten on tietenkin aika monta kertaa noihin paikkoihin sattuna, niin sitä on oppinut ehkä vähän samalla keinoin ajattelemaan kuin nuo elokat. Tuo karhu on jännä siinä, että minulla on tuossa yhdeltä vanhemmalta herrasmieheltä, joka on tässä paljon liikkunut, niin on joskus aikanaan jutellut ja kartastaan katseltu paikkoja. Jo 93 vuodesta muistan, että niin ensimmäisiä tai muistan semmoisen tappauksen, kun kertoi minulle, että miten karhu kuluki silloin. Ja siitä on nyt tänä keväänä 30 vuotta aikaa. Niin sen jälkeen niin karhut on aina liikkunut samoja reittejä samoilla paikoilla makkailleet. Samoissa paikoissa on ollut ensimmäisiä kevätjälkiä. Niin se on jännä, että maisema muuttuu, mutta karhut ei muutu. Että niitä jostain syystä niin kiehtonut samat alueet aina uudestaan ja uudestaan. Ne kaikki karhut ajattelevat samalla tavalla, niin kuin isossa kuvassa. Jotta niillä olisi semmoinen yhteinen kollektiivinen muisti, jotta se on se sama karhu, joka on aina liikkunut tiellä ja se vaan eri ruumissa liikkuu aina. Että se on niin sääntillisiä on nuo niiden liikkeet. Siis niin kuin vuosikymmenestä toisensa. Että ja vanhat karttasanat, mitkä noudattelevat noita karhuun liittyviä asioita, niin kyllä ne vanhojen aikojen ihmiset on tienneet, niin kyllähän ne on ollut, niissä on ollut perre aina, että kyllähän ne karhuun liittyy. Ja niissä on karhuja ollut. Mutta tämä oli tämmöinen retki tällä kertaa. Tästä tulee pitempi video ihan näinä päivinä, jossa koko retken, en tiedä miten pitkä sitä tullaan, saattaa tulla puolitoista tuntia. Mäijäs, mutta semmoinen kuitenkin tullo, jossa on paljon muuta läpi näistä alueista ja tästä karhuhommasta ja karhuhavainnoista ja tapahtumista niin ja tarinointia, niin semmoisen tien, että aloittakaa kanavalla ja tilatkaa kanavaa ja muistakin painaa peukkua ja jakaakin, jos tykkäsitte. Mutta huomissa aamulla minä pallaan tuohon eri tavalla. Minä pallaan ja minä yritän lähteä ehtimään sitä pesäpaikkoa, että pallaan sinne tien toiselle puolen. Minä en pian mahdottomana sen pesän löytämistä suinkaan, vaikka sen jälkeen ei näkyisi, että on minä ihmeellisimpikin temppuja tehnyt. Tuossa droneista voi olla hyvä apu, kun etin niitä verryttelyn jälkeen ja muita sitä pesäkenttä, niin se saattaa olla, että sitä käytän huomenna. Droneistahan ei muuten ollut apua kyllä. Karhu oli myyvää tuolla varjoissa ja piileskelleen. Se ei mitään välitä tuon laitteen surinasta. Muuten kuin korkenta vähän painaa leukkansa tiukemmin hangen pintaan siellä piilopaikassa, niin ei siitä kyllä mitään apua tuossa ole. Ja varsinkin noin paljon on jälkiä, niin se on aivan mahdoton nähdä tuota. Mutta pitäisi aina yrittää vähän lennellä. Että ja sitten kun tuolla on ihan hirveet on nuo kontrastierot, se oli niin muutama päivä sitten oli vielä hyvä kuvata jälkiäkin, mutta nyt alkaa jo aika hankala, varsinkin tuolla metässä. Kuusten alla on pimmeitä ja sitten kun tullaan aukeille, niin on ihan hirveän valossa ja kaikki valkoinen pallaa puhki, niin se on aivan älyttömän vaikeaa se näkeminen sieltä. Mutta tämmöinen retki oli tänä päivänä. Kiitos kaikille, jotka kahtoivat. Toivottavasti tykkäsitte. Palataan tulevina päivinä uusiin seikkailuihin. Heissan.